No niin, tässäpä onpi nyt sitten tämä kangas, minkä minä tilasin. Ja ensisilmäyksellä tää on erittäin kiva tämmönen luonnonvalkoinen. Mulla on päällä nyt esimerkiksi tällainen vähän kermahtavan valkoinen neule, niin siihen verrattuna erittäin kiva. Tällainen ei Pepsodent valkoinen. Ja joo, erittäin ohut. No en mä nyt tiedä erittäin ohut, mutta kyllä tästä niin kun esimerkiksi sormet näkyy ja kun katoin, tässä näkyy esimerkiksi alla olevat jutut, niin kai tämä nyt sitten laskettaisiin erittäin ohueksi kankaaksi, mutta muuten aika kiva. Ja jos mulle on yhtään mitään jäänyt muistiini niistä netin opastuksista, niin nämä reunat, missä on nyt näitä pisteitä, niin nämä on sellaisia, mitä ei tarvitse huolitella, eli tämä kangas ei lähde purkaantumaan mun tietojeni mukaan. Kun sitten taas näillä kahdella reunalla, missä niitä ei ole, niin no tossa nyt näkyykin, että hän on jo vähän lähtenyt purkaantumaan, mutta nämä mun pitää vetää tuolla 3 askel siksakilla kuntoon. Ja sitten ennen kuin mä lähden ompelemaan, niin mun pitää vielä laittaa tämä viskoosikangas tonne pesuun, koska viskoosi on semmoinen kangas, että se kutistuu esipesussa ehkä jopa 10%, niin mä en halua, että se mun hame sitten kutistuu ja sit mä en voi enää pitää sitä. Ja tuon mun tilaamani kankaan lisäksi siinä minun paketissani tuli 4 kangasta tai kangaspalaa ehkä niin kuin näytteitä varten, ja näistä varmaan 3 on tällaisia hyvin joustavia. No okei, hän ei nyt jousta ihan niin paljon, mutta kuitenkin on hyvin joustavia kankaita. Nämä on varmaankin jonkinlaisia trikoita. Tää esimerkiksi näyttää semmoiselta, mä en tiedä tarkentaako hän, no eipä näytä haluavan. No joo, joka tapauksessa tää näyttää sellaiselta, mitä käytettäisiin niin kuin vaikka pitkähihasissa ja teepaidoissa, ainakin neuloksen mukaan. Ja sitten tässä oli yksi tämmönen vähän huopamainen toiselta puolelta, ja sitten toisella puolella on tämmönen huoliteltu neulos, eli todennäköisesti tää olisi nyt sitten jotain kollegekangasta. Ja ihan kiva saada jonkinlaista tuntumaa noihin, koska mulla ei ole hirveästi kangastietämystä vielä, niin tämä kyllä oli erittäin kiva teko Jyväskylän kangaskaupalta. Kiitos! Niin nyt mä leikkasin tuosta kankaasta tällaisen testipalan, mihin mä voin sitten testailla näitä neulan asetuksia. Ja mä vähän kyllä mietin, että mun toi neulan koko on nyt 70, kun näille erittäin ohuille kankaille ehdotettaisiin niin kuin neulakokoa 60. Joten mä nyt ehkä toivon, että tää ei tuhoa koska sit muuten mun pitää käydä jossain ompelukaupassa ostamassa vähän pienempiä neuloja. Ja ennen tuota huolittelua mulla tulee tietenkin dilemma tässä, että minkä värinen lanka tähän nyt sitten sopii. Niin mulla on tällaista vähän ehkä hiekkasävyä, mutta tää on olevinaan niin kuin luonnonvalkoista lankaa, mutta mä veikkaan, että mä menen tällaisella erittäin valkaistulla valkoisella, vaikka tää nyt onkin vähän pehmeämpi versio, mutta mä veikkaan, että ne sopii silti paremmin keskenään kuin tämä. No niin, kuten tästä näkyykin, niin sekä minä että tämä kangaspala kävimme paljon läpi tässä pienessä välissä, mutta nyt mä veikkaan, että mä olen löytänyt sopivat lanka-asetukset, että minä voin alkaa huolittelemaan näitä reunoja, mutta se mitä mulle jäi nyt mieleen oli se, että tää on todellakin hyvin ohutta materiaalia, joten mä mietin, että pitäisiköhän mun vaihtaa toi neula uuteen. Mä en tiedä, että kangas lähti hyvin usein, tässä kangaspalassakin lähti tollettiin niin kuin rypistymään kasaan, joten mä toivon, että se käyttää tässä kohtaa samalla tavalla.
Tosiaan se mun tilaamani viskoosikangas, niin sen neliöpaino oli 108 grammaa, mikä tekee siitä erittäin ohuen ja kevyen kankaan. Ja tää keveys on just se isoin tekijä siinä, että se olikin niin läpikuultavaa, mihin mä en ollut niin kuin varautunut. Eli jatkossa, jos haluaa niin kuin ehkä vähän läpikuultamattomampaa vaatetta tehdä, niin ottaa sitten jotain keskipainavaa kangasta, tyyliin yli 150 grammaa, ehkä 170 grammaa neliöpainoltaankin, niin sitten ollaan varmaan jo aika hyvällä alueella läpikuultamattomuuden kanssa. Tosiaan mulla oli vähän ongelmia siinä viskoosikangasta ommellessa, että se kangas tuppasi vähän niin kuin rypistymään, kun se kone syötti sitä kangasta eteenpäin, niin päädyin sitten googlaamaan netistä ja sieltä löytyi sellainen tieto, että mitä paksumpi kangas, niin sitä alhaisempi paineenjalan paine olisi hyvä olla ja mitä ohuempi kangas, niin sitä korkeampi paine olisi hyvä olla. Ja tämä nyt ainakin oli mun ompelukoneen kohdalla semmoinen asia, että tämä päti siihen. Mulla on siis Husqvarnan vanha ompelukone mallia Klassika 95. En tiedä, että päteekö tämä muihin ompelukoneisiin, mutta se tosiaan oli yllättävä tietää. Mä en nyt harmillisesti muista, että mistä mä luin tämän jutun. Todennäköisesti jostain Redditistä, jostain ompeluyhteisöstä, mutta siellä todellakin joku sanoi, että vanhan mummon viisas neuvo oli se, että jos pisto näyttää erikoiselta kankaan yläpuolella, niin tarkasta alalanka, että siinä on kaikki laitettu oikein. Ja jos se pisto näyttää taas kankaan alapuolella oudolta, niin kannattaa tarkastaa ylälanka. No niin, nyt mä olen saanut huoliteltua nämä reunat. Ja viimeinkin mä voin viedä tämän tonne pesukoneeseen. Nyt tosiaan tää on tullut tuolta pesukoneesta ja kuten näkyykin, niin noi reunat on nyt vähän rispaantunutkin, mutta koska mä olen nyt huolitellut noi reunat tuolla kolmiaskel siksakilla, niin se ei ole levinnyt tähän muuhun niin kuin pidemmälle kankaaseen, joten joo, nyt se on valmis siihen, että mä laitan noi ompelukaavat paikoilleen. Ja nyt mä olen laittanut nuppineuloilla ton kaavan tähän kankaaseen kiinni. Ja mulla kyllä tulee ehkä vähän ongelma. Mä haluaisin tän lyhyemmän version tästä hameesta. Niin mä nyt vedin tollasella, mikä toi nyt sitten on, joku kaavapyörä tai joku semmonen, niin vedin sillä tohon merkit. Ne näkyy tossa kankaassa yllättävän hyvin. Joten mä varmaan teen sellaista, että mä leikkaan ekana vaan nämä ulkoreunat. Ja sit mä irrotan tän ja leikkaan vaan sitä niitä merkkejä pitkin ton alaosan tästä hameesta. Noin, nyt mä oon saanut ton ekan tai etupuolen, takapuolen, ihan sama, jommankumman puolen kuitenkin valmiiksi. Ja nyt mulla on tää toinen puoli tässä. Ja mä päätin, että missä se nyt sitten on? Tossa näkyy hyvin hellästi tollasella veteen likoavalla tussilla tein kuitenkin nyt sit vähän tollasia varmistuspalleroita, koska ei toi nyt ihan niin hyvin näy tässä valkoisella kankaalla, joten joo, se vähän helpottaa mun hommaa ja nyt mä leikkaan tän toisen palan. Tässä on nyt sitten vielä nämä vyötärönauhat, tässä on takaosa, tässä on etuosa ja sitten kun mä oon leikannut nää, niin sitten mä voin alkaa viimeinkin ompelemaan. No näistä ei nyt tullut ihan mitään upeinta jälkeä, koska toi oli aika silleen liukas kangas, mutta koska nämä jää kuitenkin sinne sisäpuolelle, niin veikkaan, että ne ei silleen haittaa, vaikka ne ei nyt olekaan ihan suoria.
Ensimmäinen vaihe oli se, että mulla oli kankaan NS-oikeat puolet vastakkain tässä mun hameessa nyt, koska tää on yksivärinen, niin tässä ei nyt sille varsinaisesti ole oikeaa ja nurjaa puolta. Mutta joka tapauksessa ne oli vastakkain ja sitten mä huolittelen, tai ensinnäkin ompelen yhteen nämä reunat ja sitten mä huolittelen ne. Ja tässä kohtaa mä ompelen ton vyötärönauhan sivut yhteen. Tässä kohtaa mun piti puollata sitten alalankaa lisää, koska se oli melkein loppumassa. Ja nyt kun sitä alalankaa oli tarpeeksi, niin mä uskalsin aloittaa sitten huolittelemaan noita reunoja sillä kolmiaskel siksakilla, ettei ne lähde purkautumaan yhtään enempää. Noiden reunojen huolittelun jälkeen mä sitten silitin tämän vyötärönauhan siihen kuntoon, että mä pystyin ompelemaan sen kiinni. Ja tässä mä nyt sitten ompelen sen kiinni ja muistan jättää tonne takapuolelle sitten sellaisen pienen raon, josta se elastinen kuminauha pääsee sisään. Ja tässä mä sitten ujutankin sitä elastista kuminauhaa tuolla vyötärönauhan sisällä. Harmillisesti mun kädet on vähän tiheällä, mutta tuossa kohtaa mä ompelin sitten sen elastisen kuminauhan niin kun päädyt yhteen ja sitten mä leikkasin siitä vielä niin kun ylimääräisen osuuden pois. Ja sitten mun piti ommella se takapuoli kokonaan kiinni, mutta mä en tiedä mitä mä sekoilin siinä ja mulla meni kyllä ihan päin honkia. Ja mä jouduin sitten ratkomaan sen auki ja tekemään uudelleen. Ja viimeinkin loppusilauksena mä sitten vielä huolittelin sen hameen helman. Mä laitoin sen niin kuin sentin ns. Niin kuin sisäänpäin ja ompelin sitten siitä, niin sitten siihen tuli semmonen reuna. Ja tässä nyt onkin tää valmis hame, jonka alle mun oli pakko laittaa shortsit, koska ne oli niin läpikuultavat. Ja mua jäi ehkä vähän harmittamaan, kun nuo saumat tai nuo sisäpuolella olevat jutut näkyy vähän vahvasti tosta läpi, mutta siitä huolimatta tää oli todella tällainen hulmuava ja kevyt kesähame. No niin, nyt vielä tämän päiväisen ompelusession jälkeen mä päädyin sitten tilaamaan vähän lisää viskoosikangasta, jota oli enää 1,6 metriä muistaakseni siellä Jyväskylän kangaskaupan nettisivuilla. Ja sitä myytiin alehintaan, joten kyllähän mun oli pakko ostaa se. Mutta siis sitä tarkoitusta varten, että jos mä saisin vuorottua ton hameen, eli käytännössä lisättyä siihen niin kuin toisen niin kuin kangaskerroksen, jotta se ei olisi ihan niin läpikuultava, koska mä tykkään tuosta hameesta, mutta joo, tosiaan kyllä mua jäi oikeasti harmittaan, että se oli niin läpikuultavaa. Mä en todellakaan tajunnut, että se kankaan neliöpaino vaikuttaa niin paljon siihen läpinäkyvyyteen, mutta mä ajattelin, että mä voisin ehkä tehdä siitä jonkun shorts-videon sitten, kun ja jos mä saan sen onnistumaan, mut en lupaa mitään. Mutta anyway, mulla ei ollut enempää tähän väliin. Tää oli käytännössä aika sama juttu kuin toi mun ensimmäinen niin kun testiversio tästä hameesta, mutta vähän selitin enemmän auki noita vaiheita, joten toivottavasti se nyt auttoi jonkun
en mä tiedä, katselukokemusta. Mutta nyt mulla ei oikeasti ole enempää. Että kiva kun katsoit ja nähdään mahdollisesti siinä Shorts-videossa. Hei hei!